Just katoin sadetukkaa vähän ennen kuin lähdin tänne. Nyt on se matalapaineen keskus tässä päällä, että kaikki nämä sadepilvet kiertää tässä niin kuin just ympärillä. Miten se aina sattuu, kun tulee tähän, kun on mäki, jos on järvi, niin sen tulee. Joo, ja muutenkin sitten se, että katoin, että joskus ne vaikka tuuli veisi jonnekin, mutta ei, kun ne kiertää tässä justiin. Pumpata, pikkasen vauhtia, pumppu. Hyvä ja pumppaa hienosti. Hyvin jatkaa. Se tuli vauhdilla. Pari polkaisua siitä. Pääsee kyllä. Ei iso. Ei mitään mennä. Takaisin sanoja pieniä, niin opitte vähän ajan. Fake! Otte kamerassa. Onko se niinku videopätkä? On. Tuhkaisimme kukaan ihan mälläksi oikein viimeisen päälle. Tuletko 10 senttiä. Mutkat asfalttia, käsin tehtynä, ei millään koneella. Ja sitten on niinku rata semmonen. Tai mutkat pihakiveen ja lähtöpihakiveen.